Joo, minkälaisia johtopäätöksiä me voidaan tästä tehdä? Alijäämä ja velka eivät ole vieläkään mitenkään kohtuuttoman suuria. Toisaalta sitten nuo suuret eläkerahastot tarkoittaa sitä, että ei ole tarvetta nostaa eläkeikää eikä leikata eläkkeitä. Tässä taloudellisessa tilanteessa, kun Suomen talous nyt ei mitenkään erinomaisesti kuitenkaan sinänsä pärjää, olisi kuitenkin tärkeää se, että kansantaloudessa pidettäisiin kysyntää yllä. Ja sitä voi julkinen sektori osaltaan tehdä kulutuksen ja investointien kautta. Siis meillähän on kysyntäeriä, julkinen kulutus ja julkiset investoinnit, sitten on yksityinen kulutus, yksityiset investoinnit ja tietysti vienti. Ja vienti tässä nyt on tökkinyt, mitä kautta tämä finanssikriisikin Suomen talouteen sitten välittyi. Mutta julkisen talouden tehtävä olisi pitää taloutta ja työllisyyttä yllä heikkoina aikoina. Ja olen sitä mieltä, että jos jotain sopeutustoimia pitää tehdä, niin mieluummin sitten pitäisi nostaa veroja, kun leikata palveluita, jotka ovat ihmisille tärkeitä. Ennen kaikkea pitäisi tietysti lisätä näitä pääomaveroja. Tässä laskelma siitä, mikä on pääomaverojen osuus kaikista veroista EU-maissa. Keskimäärin tuo ylempi käyrä ja alempi käyrä, mikä se on Suomessa. Ja toi ero tarkoittaa noin 4 miljardia euroa. Jos Suomessa olisi samalla tasolla kuin EU-maissa keskimäärin, niin julkinen sektori saisi noin 4 miljardia euroa enemmän verotuloja. Mä oon tästä muuten kirjoittanut yhden artikkelin tuohon viime kevään Tilastokeskuksen tieto- ja trendilehteen. Mulla on tässä muutama ylimääräinen kappale sitä. Lopuksi vielä sitten, mistä ratkaisu kuntien rahoituskriisiin. Tämän olen esittänyt ennenkin esimerkiksi tuolla Nokialla silloin tammikuussa. Eli tämä pääomatulojen saattaminen kunnallisverotuksen piiriin olisi tietysti keskeinen asia. Ihan mekaanisena laskelmana se tuottaisi noin 2 miljardia euroa kunnille, mutta sitten pitää ottaa huomioon se, että yhteisöveron tuotto tulisi luultavasti vähän pienenemään samaan aikaan, koska osakeyhtiöthän maksaa voitostaan sen yhteisöveron 20% ensi vuonna. Ja luultavasti siinä kävisi sitten niin, että tällaiset pienet yhtiöt, joissa omistaja on töissä, niin nostaisi sitten sen osinkoa, sen mikä on tähän asti nostanut kevyesti verotettuna osinkona, niin tulisi nostamaan se sitten palkkana, koska se vero olisi sama. Ja sehän tietysti sinänsä on ihan kohtuullista, että pienyrittäjä ei maksa sen enempää veroa kuin palkansaajakaan, mutta maksaisi saman verran, jolloin tämä niin kuin johtaisi tietysti siihen, että se yhteisöverotus tuotto yritystä voitaisiin vähän pienemmin siitä, kun ne maksetut palkat kasvaisi ja heitä maksettaisiin niin paljon osinkoja. No sitten tietysti tämä valtionosuuksien leikkausten peruuttaminen on keskeistä erityisesti köyhimpien kuntien osalta. Kuntien osuutta yhteisöverosta pitäisi korottaa. Ja sitten kun mennään kuntatasolle, niin kuntien pitäisi kehittää tätä omaa tuloa tuottavaa toimintaansa ja pitäisi tuottaa palvelut omana työnä sen sijaan, että ostetaan kalliita yksityisiä palveluita. Meillä on 2000-luvulla nämä, kun kuntien menot on kasvanut, niin aika usein unohdetaan kertoa se, että mistä se johtuu palveluihin. Palveluostoihin käytetyt menot on 2000-luvulla kasvanut keskimäärin 9,5% vuodessa, kun kuntien palkkoihin maksetut menot muistaakseni noin 4% vuodessa keskimäärin. Eli kertoo siitä, että on yksityistetty ja yksityiset palvelut myöskin on yleensä aika kalliita. Joo, kiitos. No niin, puheenvuoroja.
sitten ja kysymyksiä Olli Saveralle. Miku eli Olli. Niin, Olli, mä haluaisin vähän niin kuin, että se joku, esimerkiksi nämä ratkaisut, mitä sinä esität, ne on varmaan, joka haluaisin itse oppia se kertomaan siis sillä, että tämäkin voi niin kuin allekirjoittaa sinun. Ja, mutta miten, voiko sä antaa ihan lyhyesti pieni vinkki, miten mä voin olottaa, esimerkiksi kun mä esitän tämä, esimerkiksi vaikka kuntien osuuteen yhteydessä on korotettava, miten mä voin olottaa, että se, joka vastustaa tämä idea, voi sanoa ihan lyhyesti, tämän, että mä vähän niin kuin rupean miettimään silloin, kun mä joutun näitä asioita selittämään. Siitä tarkoittaa, mitä voi se, joka vastustaa sun esitys, mitä luulet, että millä tavalla se vastustaa jokainen niistä? Sitten sanoo, esimerkiksi jos sanoo vaikka tämä, niin kun sanoo, kuntien osuutta yhteisperusta on korotettava, sitten se, joka vastustaa, sanoo, ei koska. No mitä se sanoo? Mä tiedän, että voi kysyä entä suoraan, joka vastustaa, että mä haluan valmistautua siihen. Niin, miten just, että mä pystyn argumentoimaan sen juttu. Joo, useampia kysymyksiä voidaan ottaa ensin ja sitten Olli Savela vastaan. No, Eero Salonen Nokialta. Mua kiinnostaa nämä puheet tästä veronkiristyksistä. Sehän on laaja kysymys, mutta että noin, mistä se johtuu tämä lähinnä verottajan ja onko tämä valtiovarainministeriö se suurin syyttötehdas, joka niin kuin kieltää esimerkiksi näitä pimeitten tulojen verottamista tai selvittämistä. Tämä Hirvonenhan niitä yritti joskus aikanaan selvittää ja verohallinto itse sitten, ja uskoisin, että se valtiovarainministeriö on ja sen johtavat virkamiehet niitä suurimpia syyllisiä, jotka ei anna lupaa tähän, että niitä veroja, mitkä pitäisi nykyisten lakien mukaan valtiolle ja kunnille tulla, niitä noin, miksei niitä lähdetä tutkimaan. Onko siinä sitten, että siinä astutaan niin suurten ihmisten varpaille ja pelätään tätä? Poliisi olisi lähtenyt tutkiin nyt tässä juuri näitä asioita, mutta sitten verottaja kieltää, että tästä olisi ihan mukava kuulla mielipiteitä vähän. Tapio Sirläkemistä, niin nyt tässä toi toiseksi alimainen pallukka, jossa on tämä kuntien tuloa tuottava toiminta, niin aina välillä kun sitä esitetään, niin sanotaan, että se asia ei kuulu kunnan toimivaltaan, että kunnalla ei ole lupa tehdä jotakin. Että esimerkiksi Kemissä viime vai toissa vuonna satama yhtiöitettiin, muutettiin osakeyhtiöksi, ja sitä ainakin lehtijuttujen perusteella kerrottiin, että EU ei salli, että joku kunta omistaa satama, vaan niiden pitää olla yksityisiä yhtiöitä. Ja aikaisemmin Kemissä oli myös kaupungin lomatoinen sementtivalima, jossa tehtiin viemäriputkia ja muuta tämmöistä tarviketta, mitä kunnan oman rakentamiseen tarvittiin, ja sitten tarvitseville myös myytiin. Ja sen lopettamisessa vedottiin kanssa, ettei kunnalla voi tämmöistä olla, että joku lainsäädäntö tai joku muu sen kieltäisi, että onko oikeasti tämmöisiä rajoituksia olemassa. Anna Paulille sitten sinne. Joo, mä oon Satri, mä olin Nokialta. Tässä äkkiä, kun mä vilasin tuota, että jos meitä, tästä olemme mahdollisesti oikeassa, että jos meitä verotettaisiin kapitalistia samalla keskimääräisellä veroprosentilla kuin EU:ssa muut maat verottaa. Ja siinä arvioitu varmaan talouden määrä on ollut semmoista 5 miljardin luokkaa, niin olisiko näin, että Suomi lyhentäisi velkaansa noin 5 miljardia vuodessa, jos otettaisiin sama veroaste käyttöön ja tukittaisiin nämä harmaan talouden porsaareihin. Onko mä tässä välissä?
Joo, nyt täällä on 4 puheenvuoroa pyydetty, mutta Olli vastaa nyt näihin. Yritän tässä välissä vähän vastata. Ensinnäkin tuo harmaa talous, niin se on ilman muuta totta, että kyllä se tuottaisi paljon rahaa, mutta se on kyllä aika vaikea arvioida täsmälleen tietysti, paljon se tuottaa. Että ei se, se ei ole mikään ihan yksinkertainen tehtävä sanoa. Siitä on erilaisia arvioita olemassa, mutta luultavasti kyllä miljardiluokassa liikutaan, kun ne kaikki kootaan yhteen. Tässä oli Eerolla myöskin se kysymys niistä viimeisistä tuloista, niin varmaan viittasitkin jo siihen Yleisradion uutiseen tältä viikolta, kun se oli sen nettisivuilla jonain päivänä, saattaisi sieltä vieläkin löytyä, että oli näitä suomalaisia sijoittajia, joilla oli varoja muistaakseni Liechtensteinissa, ja sitten saatiin Saksan kautta tiedot Suomeen niistä sijoituksista, mutta sitten verohallinto ei kuitenkaan liittynyt siinä mihinkään rankaisutoimiin. Kyllä mä niin kuin uskon, että kyllä siellä vähän sellainen hyödyliverkosto vaikuttaa, että ei niin kuin näihin tällaisiin puututa. Esimerkkiä nyt on vaikka tämä hallintarekisteri, joka on ulkomaalaisille tällä hetkellä tarkoitettu, mutta sinnehän voi suomalainen niin kuin ulkomaisen bulvaanin kautta mennä mukaan ja saada sitten tulossa niin kuin nämä osinkotulonsa huomattavasti kevyemmällä verotuksella, 15% verotuksella tai jopa 0% verotuksella. Sitten toi Mikelin kysymys, siis kyllä mä luulen, että se yleinen perustelu, mikä on, niin sehän on se just, että me eletään velaksi, että valtio velkaantuu ja että meillä on kestävyysvaje. Se on nyt on niin kuin se pääpointti, millä myöskin niin kuin kuntien menoleikkauksia perustellaan, että vaikka varmaan jopa niin kuin Helsingissäkin, jossa on sentään aika hyvin varmia, sieltä se argumentointi itse asiassa tulee, eikä niinkään Helsingin omasta taloustilanteesta. Sitten oli tämä Tapio-kysymys tästä kuntien toimialasta, niin se, mä en nyt muista mitä siinä kuntalaissa sanotaan asiasta, mutta on siis nyt tulossa näitä säädöksiä siitä, että näitä kuntien liikelaitoksia pitää yhtiöittää. Se ei niin kuin sinänsä velvoita siihen, että ne pitää myydä ne yhtiöt, ne saa olla kyllä kunnan 100% omistamia edelleenkin. Mutta että ne pitää yhtiöittää, eikä sekään nyt koske kyllä tietysti ihan kaikkia liikelaitoksia. Käsittääkseni esimerkiksi vesi- ja viemärilaitokset, jotka aiotaan Suomessa jättää se ulkopuolelle. Mutta että mä väittäisin, että siinä on kuitenkin niin kuin Suomen päättäjillä myöskin sitten omaa niin kuin harkintavaltaa siinä, että mitä kaikkea se tulee koskemaan. Että nyt esimerkiksi tämä vesi- ja viemärilaitokset ilmeisesti jää sen ulkopuolelle, niin ne ainakin toistaiseksi, niin se voisi tarkoittaa sitä, että se voisi ehkä ulottua laajemmallekin, mutta sehän nyt on tarkoitus ulottaa esimerkiksi näihin energialaitoksiin, jotka monissa kunnissa tuottaa aika hyviä, niin kuin satamatkin on tuottaneet. Mä en niin kuin sitä juridista puolta tunne niin tarkkaan, että en tiedä, mitä mahdollisuuksia ihan niin kuin pykälien puitteissa siinä olisi saada jotain rajaa siihen, ettei tällaiseen yhtiöittämiseen mentäisi. Se yhtiöittäminenhän, vaikka se jäisi niin kuin kunnan yhtiöksi, niin tarkoittaa kuitenkin sitä, että ne raha-asiat siellä on, ja koko se yhtiön toiminta, niin se on aika lailla julkisuudelta piilossa, ihan eri lailla kuin liikelaitoksissa. Ne tiedottaa nämä yhtiöt just sen, mitä ne itse haluaa omasta toiminnastaan kertoa, eikä siihen niin kuin kunnan tavallinen kuntalainen pääsee käsiksi ollenkaan samalla tavalla, kun se pääsee näiden kuntien liikelaitosten tai kuntayhtymien asioihin. Joo, täällä on nyt 4 puheenvuoroa pyydetty. Nyt me on eletty pari tai useampikin kuukausi jostain keväältä asti niin kuin erittäin voimakkaan propagandakampanjan poloja, jolla on määrätietoisesti luotu kriisitietoisuutta.
oikein kerrottu, että nyt pitää lisätä kriisitietoisuutta. Mä esitän, että meidän pitää ryhtyä vastapropagandaan. Kestävyysvajeen sijasta on kysymys kestävyysvaleesta. Senhän Ollin kuvaus oikeastaan kertoi, kun hän esitteli, mitkä kaikki asiat tässä on niin kuin pelkkää arvausta näissä kestävyysvajeluvuissa ja mitkä siitä kokonaan puuttuu. Ja sehän ei ole pelkästään Savelan Olli, joka on tätä mieltä. Silloin kun tämä kestävyysvaje lanseerattiin ensimmäistä kertaa Suomeen, niin silloinhan esimerkiksi Aalto-yliopiston professori Pertti Haaparanta kirjoitti niin kuin joltisenkin murhaavan kritiikin niistä valtiovarainministeriön laskelmien perusteista, joissa yksi semmoinen mun mielestä tavallisellakin järjellä helposti ymmärrettävä asia oli se, että valtion menot eivät ole pelkkää menoa, vaan niillä voidaan luoda talouskasvua, ja että valtiovarainministeriön kestävyysvajeen arvioissa tämä asia ei ole otettu huomioon. Sillä tavalla, kun taloustieteen perusteella se hyvin voitaisiin myöskin ottaa huomioon. Sitten kaksi pientä kysymystä Ollille. Tässä kuntien osalta, niin onko näissä luvuissa, kun kuntien varallisuudesta puhutaan, niin kuntarahoitus mukana, joka on siis tämä laitos, jota kunnat ylläpitää, jolla on kerätty muun muassa eläkemaksuja varten ja muuten aika isot rahat. Toinen kysymys, näetkö sä jotain ongelmia, niin kun, sanoisiko taloudellisen luotettavuuden riskien tai muun kannalta siihen, että me esitettäisiin näiden työeläkerahastojen 150 miljardin euron rahojen käyttämistä kuntiin tapahtuviin ja julkiselle sektorille tapahtuviin investointeihin niin kuin tämmöisenä määrätietoisena toimintalinjana, jolla sitten pyritään luomaan tietysti työpaikkoja ja muuta. Nythän niistä osa on riskisijoitettuja ja välillä ne joutuu kirjaamaan isoja tappioita. Ja tässä voisi ajatella, että nämä ei ole ainakaan enemmän riskaapeleja, tämmöiset investoinnit. Tuohon, mitä Tapio sanoi ja Olli vastasi jonkun verran siitä liikelaitos ja muusta asiasta, niin mulla on sellainen käsitys, että nimenomaan EU:sta tulee määräyksiä, että ne liikelaitokset, jotka toimii myöskin avoimilla markkinoilla, niin niistä pitää tehdä osakeyhtiöitä tai sitten, mutta takaksi omaksi toiminnaksi, että sekin on toinen vaihtoehto sitten myös. Jyväskylässä meillä nyt on hirveän määrä osakeyhtiöitä ja muutenkin ollut ja ilmeisesti sitten kun ruokapalvelu ja työterveys ja jotain muita niin mietitään, että mitä niille tehdään, mutta se on ihan totta, että sitten kun ne oli osakeyhtiöitä, niin sitten tavallinen valtuutettu kaikkia niiden asioista yhtään mitään. Mutta oikeastaan sen, minkä takia pyysin puheenvuoron, niin tämä viimeinen slaidi, mikä sulla on tästä, että näistä ratkaisuista ja jos ajatellaan vaikka tämä viimeinen kohta tässä, että siis mehän voitaisiin säästää sillä, että me tuotettaisiin kunnan oman toimintana palveluna asioita sen sijaan, että ne ostettaisiin kalliilla. Mutta se, että miten tämä asia saataisiin niin kuin menee läpi niille, jotka koko ajan kunnissa tekee sitä päinvastaista suuntaa. Teistä ehkä osa luki edellisessä kuntalehdessä, kuinka Jyväskylässä kehutaan sitä, että meillä on siellä nyt saatu tehtyä tämmöinen kustannusvertailulaskelma, miten yksityinen ja kunnallinen palvelu. Ja siellä todetaan sitten palvelusetelit ja muut, jos me ollaan niin kuin ikävä kyllä hirveän pitkällä Jyväskylässä, niin mukaan edullisemmiksi. Ja sitten kun mä oon itse pelännyt sen asian perään, että antaako se yksityinen sitten sen hinnan, mikä se sanoo olevan tuntihinta, johon sitten lasketaan nämä niin sanotut transaktiokustannukset päälle ja sitten väitetään, että ne on niin kuin vertailukelpoisia, niin eihän se yksityinen avaa sitä hintaa kuitenkaan, että paljon se maksaa tuntipalkkaa työntekijöille ja mitkä on työolosuhteet ja muuta. Mutta kun tämmöistä niin kuin markkinoidaan koko ajan niin kuin määrätietoisesti ja todella suurella rahalla, meidän Jyväskylän kaupungin virkakoneistossa ja vielä valtakunnallisesti tätä tuodaan niin kuin julki, niin saadaan uskomaan, että tämä on näin, että kunnan työ on kallista ja yksityinen on halpaa.
Et sitten yhden virkamiehen kanssa on käynyt itse keskustelua ja kyllähän sitten myöntää, että, niin, että kyllä se kunnan palvelu osaksi on senkin takia kalliimpaa, kun kunta joutuu vastaan kaikista palveluista. Yksityinen voi ottaa vain ne kevyemmät, eli tavallaan tämä raskaampi hoitoiset, esimerkiksi vanhustenhuollossa ja niin edelleen. Et eihän ne sitten ole kuitenkaan vertailukelpoisia, kun ei vertailla samoja asioita. Mutta, ja sitten esimerkiksi meillä Jyväskylässä, kun vuosi sitten valmistui yksityinen oma nuorisokoti, niin jo tähän mennessä tänä vuonna, 8 kuukauden aikana, on säästetty, en muista ihan tarkkaa lukua, mutta aika huikea summa lastensuojelun menoissa, kun on voitu luopua kalliista ostopalveluista ja kehittää omaa toimintaa ja esimerkiksi välttää huostaanottoja tai sijoittaa omaa laitokseen, joka on edullisempi. Mutta vaikka näistä puhuu ja kirjoittaa, niin se on kuin vettä hanhen selkään. Mitä tässä pitäisi tehdä, että tämä jotenkin toteutuisi sitten, että ruvettaisiin säästämään ihan oikeasti näillä keinoilla? Sitten noista ykin kysymyksistä, siis kuntarahoituksen varat ja velat ei ole mukana noissa rahoissa. Eli sitä ei tässä... Ei ole sielläkään, ei. Se menee tuonne rahoituslaitossa. On. Joo, se vastaa nykyään aika paljon pitkälle tästä kuntien velanotosta ja välittää sen velan kai lähinnä japanilaisilta sijoittajilta niin tänne Suomen kunnille. Sitten toinen kysymys näistä työeläkerahastojen varojen sijoittamisesta kuntien toimintoihin kuulostaa minusta hyvin järkevältä. Jonkin verran niitä kai onkin sijoitettu, mutta kyllä kai se aika pientä on, että se on ilman muuta sellainen tapa, millä kyllä mihin näitä työeläkerahastojen varoja voisi sijoittaa aika riskittömästi ja järkevästi.